Oikein mahtavaa päivää kaikille. Se on Kaspe täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt olisi luvassa ajatukset duopelissä video. Ja mä oon vähän tämmöstä jo lupaillutkin, eli me on tehty kolme tämän tapasta aikaisemmin. Ne on ollut ajatukset soolopelissä. Ja siellä on keskitytty lähinnä semmoisiin asioihin, mitä mä ajattelen niin kuin soolopelien aikana. Ja nyt mä vähän koitan selittää sitä, että miten tää ajatuksen juoksu menee duopeleissä ja mitä me on niin kuin pyritty kommunikoimaan keskenämme. Eli ehkä tämmösiä asioita tosiaan, mitä on niin kuin hyvä pitää mielessä duopelimuodossa. Taas kerran, tässä tietysti jotkut asiat on varmasti jollekin itsestäänselvyyksiä, mutta jos näin on, niin koittakaahan nauttia ainakin tästä gameplaystä. Tässä on ihan mukavaa actionia. Mutta ennen kuin mennään sen paremmin siihen aiheeseen, niin tänään olisi taas striimiä luvassa. Eli about viimeistään 6:00 mä aloitan, mutta 5-6 välissä se on varmaan aika lailla. Mutta sinne löytyy linkit tuolta deskistä, eli Twitchin puolella olisi tänään taas striimiä, tulkaa moikkaileen. Mutta mennään aiheeseen, eli ajatukset duopelissä. Ja nyt mä ihan ekaksi ajattelin puhua tästä ihan alusta, eli kun te hyppäätte, ihan sama mihin te hyppäätte johonkin kaupunkiin tai paikkaan, niin esimerkiksi jos te menette johonkin kaupunkiin, niin pyrkikää nyt, jos ette mene samaan taloon ei ehkä aina kannata mennä ihan senkään takia, että siellä ei välttämättä ole luuttia teille molemmille. Eli alussa niin kun, ihan sama mikä pelimuoto, niin totta kai sun täytyy saada ase nopeasti, että sä pystyt tekemään yhtään mitään tässä alussa, mutta menkää ainakin, tai koittakaa mennä silleen ehkä niin kuin vierekkäisiin taloihin. Tässä me nyt hypättiin aluksi, mä en nyt katsonut, oliko nyt just ihan täysin vierekkäiset talot, mutta monesti me kyllä ainakin pyritään meneen näin. Ja tää on tosiaan siitä syystä, että jos toinen joutuu vähän ongelmiin, niin toinen pääsee sitten nopeasti auttamaan. Ja se pätee melkeinpä koko ajan tässäkin pelimuodossa, eli pyrkikää olemaan semmosilla etäisyyksillä, että jos te jäätte jossain gunfightissa vähän pulaan, niin että se toinen pääsee ehkä teitä auttamaan, ettei te joudu knokkiin ja sit niillä on hirveästi luppuaikaa, niin silloin ne ampuu teidät loppuun. Eli jos toinen on liian kaukana, niin yleensä se lopputulos on sitten se. Nyt me ollaan tälleen niin kuin yksi talo meidän välissä, koska me on luutattu nää, missä me nyt ollaan, me tiedetään, että siinä välissä ei ole ketään, niin näin me pystytään vähän niin kuin ammuskeleen täältä kumpaankin suuntaan ja kommunikoimaan samalla, että pitääkö jompaa kumpaa puolta puskea. No, tässä mun edessä oli fightti, me päätettiin Sampan kanssa, että pusketaan tää puoli, koska siellä kuoli porukkaa jo valmiiksi. Tässä päästään tosi hyvin ampuun kaksi näitä samoja kavereita, ja Samppa sitten viimeistelee sen toisen vielä shotgunilla. Mutta ehdottomasti, jos te tiedätte, että vastustajat on heikkona, jos ne on ollut esimerkiksi toisen tiimin kanssa fightissa, niin silloin on yleensä tosi hyvä paikka puskea, jos te olette itse ihan kondiksessa vielä. Eli tavallaan niin koittakaa käyttää se tilaisuus hyväksi. Tossa huomasin, että Samppa droppasi mulle slurpin, eli kannattaa koko ajan keskustella, mitä kummallakin on inventorissa. Ja samoin näitä stäkkejä, eli jos toiselle ei mahdu minit vaikka kyytiin, niin toisella saattaa olla stäkki, mihin ne mahtuu, ja näin edespäin. Että teillä on tavallaan vähän niin kuin yhteinen inventori. Aseet on teidän omat, mutta hiilikammat ja tämmöiset kaikki, niin ne voi olla vähän semmoista yhteistä, ja te voitte vähän niin kuin koittaa sitä hallinnoida yhdessä, eli ottakaa niin kuin hyödyllistä kamaa, ja jakakaa se keskenänne sille, että saatte kaiken tarpeellisen mukaan. No, tää tilanne on sit semmonen. Samppa spottas noi lootleikillä noi äijät. Mä en osunut pisloilla niihin. Sampalla oli parempi ase, Skari muistaakseni. Niin se sitten meni tohon ylhäälle ampuun niitä ja saikin toisen knokkiin. Mä lähdin samalla kattoon Tilted Towersin suuntaan, koska musta ei ollut tähän fightiin periaatteessa niinkään mitään hyötyä ennen kuin nyt, kun mä sain sen toisen näkyviin. Niin mä katoin eri suuntaan, eli tää on nyt semmonen vinkki, ja tää näkyy vielä myöhemminkin tässä samassa pelissä. Eli jos te ette niin kun pysty vaikuttamaan, tai jos se on järkevää vaikuttaa samaan suuntaan, niin
kattokaa johonkin eri suuntaan, koska monta kertaa me ollaan yllätetty joku pari duossa sillä, että ne kummakin kyttää ja kattoo ihan täysin samaan suuntaan ja niille on mitään kärryä, mikä niiden selästä tai kyljestä tulee. Eli pyrkikää olen niin kuin tietoinen vähän joka suunnasta, että tuleeko jostain jotain porukkaa. Tässä tilanteessa me vähän ajaudutaan erilleemme ja me lähdettiin alun perin fighttaan tätä porukkaa, joka on nyt tässä ylhäällä. Ja meidän suunnitelma on se, että mä pusken lähelle ja Samppa oli sampunut vähän kauempaa. Mut sit Samppa joutui toisen porukan kanssa tuolla alhaalla fighttiin, niin se suunnitelma vähän meni niinku siinä. Nää rakensi itsellensä peissi, mä piileskelen tota yläkaveria nyt täällä alhaalla, vaan ettei se pääse ampumaan. Mä tiesin, että se ei sammu niinku änglee tuolta. No, mä katsoin, että tää on nyt vähän typerää, tai tässä niinku katsottiin yhdessä, että tää on vähän typerää niinku haastaa, että me yksinämme haastetaan kahta eri tiimiä. Toinen haastaa toista ja toinen toista, niin mä menen sitten tänne alas. Mä pyrin ampuun sen verta vaan, että kaksi tiimiä niin kuin saa esimerkiksi Samppaa pinnettua nyt, kun Samppa oli aika pahassa pinteessä täällä alhaalla. Koska se oli kummankin keskellä. Mä tavallaan olin painoisesti siellä toisella puolella, mutta Samppa joutui keskelle. Ja mä tuun sen verran käymään Sampan luona. Ja pääsin sen verran ampuun niitä vihuja, että et Samppakin pääsee vähän niin kuin siitä ihan isommasta pinteestä jatkamaan. Samppa jää vielä haastaan ja katsoo niitä toista tiimiä, koska niistä toinen meni knokkiin muistaakseni, niin jäi kattoon, että jos se olisi saanut sen jälkimmäisen kaverin. Mä lähdin roteittaan, mut yllätettiin onneksi, se oli vaan yksi äijä ja mä sain sen alas suht nopeasti, eli tässä olisi taas voinut olla semmonen katastrofin ainekset tilanne, että jos mä olisin nyt mennyt knokkiin tohon, niin ei Samppa olisi kerennyt mua pelastaa, koska Samppa keskittyi niihin muihin äijiin. Ja tämmöstä, niin kun tämmöstä erilleen joutumista niin on hyvä välttää, mutta tätä tapahtuu välillä vaan väkisiä, sille ei voi mitään. Mutta nyt päästiin takaisin uudelle alueelle. Samppa on, me tässä kommunikoitiin koko ajan, että onko Samppa turvassa tuolla, koska sen lähellä oli fightti. Siinä onneksi oli se fightti, mikä taas niin kuin antaa mulle sen mahdollisuuden, että mä pääsen nyt kiertämään tänne ylös ja ehkä auttaamaan paljon yllättävämmin Samppaa tässä kohtaa, kun Samppa alkaa fightaa tätä jälkimmäistä tiimiä, joka siellä jäi henkiin. Eli tässä näette, niin mä pääsen nyt hyvin ampuun selkään tuota yhtä kaveria, jonka Samppa oli saanut heikoksi. Samaten se toinen oli vissiin heikko, niin Samppa sitten sai senkin alas. Ja näin me taas saatiin yksi tiimi alas silleen, että mä en menettänyt hirveästi helttiä, Samppakaan ei loppupeleissä menettänyt kauhean vakavasti helttiä. Se on aina positiivinen juttu duossa, että jos teillä on kummallakin sieldiä ja helttiä hyvin, niin siitä tulee tosi iso etu kaikissa gunfighteissa, koska se on heti 400 HP:tä, mitä vastustaja joutuu ampuun teistä pois. Okei, se tilanne meni tolleen hyvin. Toikin olisi voinut olla eri tilanne, jos Samppa olisi ollut pinteessä, niin mä olisin luultavasti puskellut mukaan jo siellä alhaalla. Mutta niin kuin Samppa mulle tuossa kertoi pelin aikana, että ei ole hätää, niin mä kerkesin kiertää sinne ylös. Tässä Samppa koolas, että selästä tulee, mä saan toisen knokkiin, sit me pystytään kumpikin ampuu yhdessä sitä jälkimmäistä. Ihan täydellinen tilanne duossa, eli heti kun te saatte knokkiin yhden äijän, niin keskittykää siihen jälkimmäiseen yhdessä. Mä oon nähnyt monta kertaa semmoisen tilanteen, ollaan todistettu Sampan kanssa, että joku ampuu meistä jommankumman knokkiin, ja ne vihut jää keskittyyn siihen knokkiään, eli ne alkaa ampua sitä loppuun. Ja sillä välin toinen meistä pääsee yllättämään ne ja saa kummatkin alas. Eli aina kun tulee knokki, niin totta kai kannattaa keskittyä siihen 2-1 tilanteeseen. Tämä on myös semmoinen aika semin perusjuttu. Tässä niin kuin näitte, mä sain knokin snipulla tonne. Mä en lähde puskeen, koska Samppa oli vielä sen verran kaukana. Ja mä näin, että tässä oli kaksi tiimiä, niin me tavallaan vähän niinku regroupattiin sitten tähän ylös.
ja päästään nyt yhdessä ampuun tota peissiä ja jättää ne vähän pinteeseen. Toi vasemmanpuolinen tiimi, mä osuin siihen toiseen niistä aika paljon, mutta silti mä vähän ihmettelen sitä, että ne ei ampunut meitä takaisin tässä oikein kertaakaan, mutta eipä siinä, mulla loppuu padit. Sillä välin kun Samppa tiputtaa niitä, niin mä teen siihen seinän, että Samppaa tai mua ei voida ampua sillä välin. Samppa tiputtaa mulle patia, hommat jatkuu. Meikäläinen lähtee puskeen, koska me tiedettiin, että se toinen oli tosi heikko tai vielä knokissa siellä, jonka mä oon mun snipulla. Samppa jää vähän taaemmas ja antoi vielä vähän painetta. Siitä seuraa se, että mä pääsen puskeen tosi lähelle ja yllättäen tämän jälkimmäisen kaverin. Ja niin kuin näette, niin siitä sitten tuli taas pari tappoa meille. Tässä me vähän aikaa etitään ja ihmetellään, että missä se toinen porukka on. Samppa vetää shieldin. Mä sillä välin ammun tuolla mikä tää on? Minikan. Onks toi herranjestas mikä blackeri, mutta joka tapauksessa ammuin tuolla on se minikani. Minikanilla tota seinää vähän rikki tuolta. Katso, että olisiko ne jäänyt siihen vielä, mutta ne nyt oli lähtenyt sitten johonkin haneen tosta. Ja näin ollen me alettiin kattoon vähän ympärille. Me hetken aikaa epäiltiin, että olisiko ne tullut tänne alas. Mutta koska ei näkynyt, niin mekin päätettiin jatkaa matkaa. Tuolta näkyy uuden alueen keskellä on toi kukkula. Me sovittiin sitten, että okei, käydään ottaan sitä haltuun. No, siellä oli jo porukkaa, eipä siinä. Mä ammun nopeasti ton alas ton sen rakennelman, ettei ne pääse tosta taikka ton jyrkänteen ohi ampuu meitä tänne ylös. Me lähdetään heti puskeen yhdessä niitä tänne ylös. No, meitä ammuttiin jostain muustakin suunnasta, mutta me ei keskitytty tässä kohtaa vielä niihin kavereihin. Samppa sai toisen klokkiin. Sitten me pystyttiin taas vähän tälleen niin kaksi puskeen se jälkimmäinen kaveri ja loppu hyvin, kaikki hyvin tässäkin gunfightissa. Mä menetin shieldit. Mä en itse asiassa Sampalla taitaa olla full shieldit vielä vai? Joo, Sampalla on onneksi full shieldit niin. Ja mulla on kuitenkin sen verran tuota shieldikamaa, että mäkin saan fullit. Mutta mä hetken aikaa vähän keskityn näihin kavereihin, jotka ampu meitä aluksi. Sen takia, että samalla kun me hiilataan tai järjestäydytään täällä ylhäällä, niin näin pääse sitten hiippailemaan sillä välin tänne meidän selkään. Mä saan toisen klokki, mä jätän sen siihen. Mä en ammu sitä loppuun. Me otetaan tää kukkula haltuun. Samppa menee tonne kattoon sitä toista suuntaa. Mä menen laittamaan sieltä ja tänne toiselle puolelle, että mä näen, jos tällä välin joku olisi vaikka kuullut nää gunfight ja lähtenyt puskeen tältä puolelta kukkulaa. No, ketään ei näe, mä vedän shieldit. Mä tiedän, että ehkä tässä kohtaa se toinen äijä tuolla alhaalla on päässyt sen klokin luo ja ne nostelee siellä gaiffaria. Edelleen Samppa pystyy keskittyä tonne toiseen suuntaan, koska mä en oo tässä niinkään hirveästi vaarassa, koska mulla on niin hyvä paikka ja mä pääsen heti piiloon, jos mua ammutaan. No, mä spottaan niiden tommosen peissin tuossa alhaalla. Mä teen itteni tähän tämmösen kielekkiä ja varmistan sillä, että mä en tipu tonne, niin kuin on joskus käynyt ehkä. Ja mulla ei ollut tässä gunfightissa niinku mitään hätää. No ei pystynyt oikein ampumaan mua, koska ne oli tosi heikkoina ja mä pääsin niin hyvin ampumaan niitä tonne alas. Niin kuin näette kartasta, Sampan ei tarvitse keskittyä tässä kohtaa ollenkaan tähän suuntaan, eikä mun tarvitse keskittyä Sampan suuntaan, koska Samppa samalla kertoi mulle, että siellä puolella ei ole sinänsä mitään hätää. No, mä saan ne sitten alas. Samalla Samppa antaa painetta näille muille tiimeille tai porukalle, joka on jäljellä täällä toisella puolella kukkulaa. Mä vähän tsekkaan samalla, että tulisiko täältä suunnasta. Ei tuu. Samppa saa klokkiin yhden äijän ja ampuu loppuun sen. Eli näin ollen me saadaan aikaiseksi semmonen tilanne, että me ollaan kaksin ja sitten on kaksi sooloa. Ja se ei ole ollenkaan niin paha tilanne kuin yksi tiimi. Niin kuin näette, niin me saadaan se toinen, me ammutaan yhdessä sitä toista sooloa. Me pystytään luomaan tämmöisessä tilanteessa niin 2x2-1, mikä on yleensä semmonen tilanne, että se pitäisi voittaa. Ja me saatiin tosiaan se toinen soolo alas. Nyt me lähdetään sitten yhdessä etsiä sitä viimeistä äijää. Mä menen tänne alas, Samppa tulee alas päin kanssa tuolta kukkulalta pikkuhiljaa. No mä spottaan sen äijän,
Roland Sambal, että hei, se on täällä. Mietit, että menikö se tohon puskaan. Se pääsee vähän ampuu mua ja mä saan sen sitten finishattua. Ja tossa me oltais päästy, Samppa olis päässy ampuu mua ihan, mua tota äijää kanssa ihan näillä näppäimillä. Mutta siitä tuli semmonen voitto. Eli kommunikoikaa, haastakaa järkevästi, koittakaa olla joutumatta erilleen. Yes. Meikäläisen puolesta oikein mahtavat päivät, jatkot, morjesta, moi!